Joo, eli hyvää päivää minunkin puolesta. Olen Roope Tommila ja Helsingin kaupungilla työskentelee Hyvösen lastenkodin johtajana. Ja tulin puhumaan tästä yhteisen kokemuspelin kokemuksista. Eli me ollaan pilotoitu sitä ihan käytännössä tuolla Hyvösen lastenkodissa ja aika paljonkin saatu siitä sitten jo kokemusta tässä vaiheessa. Ja tämä pelihän on tällainen tutkimustietoon perustuva Fattorin ja kumppaneiden teoriaan tämmöisen hyvinvointimalliin pohjautuva peli, joka antaa nämä tämmöiset niin kuin aihealueet tälle pelille, ja sitten pelilauta on tehty tällaisten terälehtien muotoon, jotka sitten tavallaan tarkentaa näitä aiheita. Mutta tästä pelistä puhun tämän esityksen aikana hieman toki lisää käytännössä. Alun perin, kun me ruvettiin sitä pilotointia meillä suunnittelemaan, suunnitteluryhmä oli kokoonpanoltaan tämmöinen, eli Laura Yliruka Sokkasta, Pia Griepenberg Lape PKS:stä, Minna Kallio Osallisuuden aika ry:stä ja sitten Hyvösen lastenkodista oli Elisa Varis ja Jenni Oinonen, ja mä olin siinä suunnittelussa sitten kanssa mukana. Tämä varsinainen pilotointi, niin meillä oli kolme eri vetäjää siinä, eli Elisa Varis ja Jenni Oinonen ja vastaava ohjaaja Matti Peltola, ja meillä oli kaksi eri ryhmää, eli ihan ensimmäiseksi annettiin tämmöiselle valmiiksi koossa olevalle olennainen tyttöjen ryhmälle, joka on tämmöinen naiseksi kasvamiseen ja tyttöjen hyvinvointiin keskittynyt ryhmä. Ja tämmöinen valmiiksi ryhmäytynyt porukka. Ja tässä ryhmässä oli sitten kolme 13-17-vuotiaista tyttöä, yksi kokemusasiantuntija meiltä Hyvösen lastenkodista ja sitten ohjaajat. Ja peli pelattiin kahdessa osassa kahdella eri tapaamisella. Ja toiseksi pilottiryhmäksi valikoitu sitten sinisen osaston ryhmä, tämmöinen niin kuin luonnollinen ryhmä, eli tämmöisen osastokokouksen yhteydessä alettiin tätä sitten pelaamaan. Ja tässä porukassa oli kaksi poikaa, kaksi tyttöä, ikähaitari 13-16, ja vetäjinä sitten Elisa Varis ja tämä Matti Peltola. Ja näistä tämä istunto kanssa jaettiin kahteen eri kertaan. Ensimmäinen pelattiin siis nuorten kokouksen yhteydessä ja toinen sitten leiriolosuhteissa, että saatiin vähän toisenlaistakin kokemusta. Ohjaajien havaintoja näistä peli-illoista. Eli tämä valmiiksi ryhmäytynyt ryhmä oli aika helppo maaperä ottaa tämmöinen uusi systeemi käyttöön, koska tytöt siinä tunsi toisensa ja tunsivat ohjaajansa ja olivat motivoituneita, ja tavallaan kun ohjaajat tätä ehdotti, niin tarttuivat heti tähän aiheeseen. Tämä sinisen osaston porukka oli sitten tämmöinen luonnollinen ryhmä ja nuorten kokouksen yhteydessä, mikä tietenkin on se herkullinen hetki, kun siinä sitten samalla odotellaan myös viikkorahojen saamista, eli vähän semmoista levottomuutta ilmassa, mutta tärkeä kokemus tietysti, että kuinka se tämmöisellä porukalla siinä tilanteessa toimii. Ja havaintona oli, että tämä olennainen ryhmän keskittyminen ei kärsinyt, olivat hyvin motivoituneita, vaikka sitä ennen oli tämmöinen 2 tunnin mittainen seksuaaliterapeutin keskusteluaika. Eli kun tämä ryhmä tapaa kerran kuussa suunnilleen, niin nämä oli vähän niin kuin pakko laittaa siihen samalle illalle. Ja siinä päivän mittaan sitten vähän hirvitti, että kuin käy, että kuitenkin aika arkoja aiheita ovat käyneet läpi seksuaaliterapeutin kanssa, mutta se menikin niin, että 1,5 tuntia pelattuaan sitä peliä tämän keskusteluajan jälkeen, niin ohjaajat joutui keskeyttämään sen, tytöt olisi halunnut vielä jatkaa, eli olivat kyllä varsin motivoituneita pelaajia. Tämä sinisen osaston ryhmä, niin osa lapsista oli levottomia, siinä oli monennäköistä lähtöhalua ja just viikkorahat vähän kiiteli silmissä useimmilla, ja siinä jouduttiin enemmän työskentelemään, että rauha säilyy tilanteessa. Molemmissa tuokioissa nämä lapset kuitenkin lähti helposti pelaamaan sitä peliä ja keskustelu käynnistyi hyvinkin nopeasti. Ja tämä materiaali, mistä sitten lopussa kerron, mistä se on ladattavissa, niin sisältää tämmöiset tukikysymykset ohjaajille ja nämä koettiin erittäin hyödyllisiksi. Auttavat paljon siinä pelin vetämisessä ja keskustelun tarkentamisessa. Mutta peliä pelatessa on tarkoitus myös kerätä tämmöisillä hymynaama-arvioilla nuorten näkemyksiä niistä kysymyksistä. Niin havaittiin myös, että niiden mielipiteiden laskeminen saattaa unohtua, kun keskustelu käy vilkkaana ja sekä pelaajat että sitten ohjaajat vähän niin kuin innostuvat pelistä. Ja sitten kun siinä tehdään tämmöisiä arviointeja, niin siinä ohjaajat oli sitä mieltä, että täytyy olla tosi varovaisia, etteivät johdattele lasten omia arvioita. Eri olosuhteissa ei ollut mahdollista käyttää sitä pelilautaa, jossa on tämmöinen viisari, jota pyöritetään, niin siellä edettiin vaan kellotaulun tapaa myötäpäivää, todettiin ihan hyväksi systeemiksi, koska ei tule päällekkäisiä kokemuksia, kuten vaikka näissä, jos nyt pullon pyöritystä olette pelanneet, niin kaikkihan se tietää, että se aika usein sitten tuntuu, että se osoittaa ikään kuin samaan pelaajaan, niin siltä vältyttiin tässä ilmiössä. Ja pelistä saatiin paljon kehittämisideoita sekä osastotasolle että sitten koko lasten kotiin. Ja tämmöinen ohjaaja-avainto oli, että kun puhutaan siirtymävaiheesta, eli siis näistä, että kun tullaan vastaanottolaitoksesta pitkäaikassijoitukseen tai lähdetään pitkäaikaisesta
itsenäistymään, niin kun tämä oli aiheena, niin siinä tämmöinen hienovaraisuus oli tärkeää, koska tässä oli just vasta taloon tulleita ja ihan kohta talosta lähtiöitä, niin se on vähän semmoinen herkkä aihe, joka saattoi käydä vähän tunteitakin nostattamaan sitten siinä. Lapset itse ovat kertoneet sen jälkeen, että ovat toivaltaneet uusia asioita, kuten oman avun tarpeensa liittyen vaikka psykiatrisiin palveluihin, mikä on aika hieno juttu, että tämmöistä omaa oivallusta siellä syntyy. Pelaaminen vie todella aikaa, kun keskustelu on sujuvaa ja lähtee rullaamaan, ja tuttujen keskihän se puhe yleensä kulkee, niin se on, sitä joutuu ohjaajat ihan kunnolla rajaamaan jopa. Lapset on toivoneet peliä omaohjaajatyön välineeksi, ovat ajatelleet, että sitä olisi kiva pelata niin kuin vaikka kahdestaan omaohjaajan kanssa tai ainakin näitä aiheita käydä läpi. Ja näiden meidän ohjaajien rohkaiseva viesti on se, että peli kannattaa oikeasti ottaa rohkeasti käyttöön, että se ei vaadi pelin ohjaajalta mitään erityistaitoja, että lastenkotien ohjaajat ovat tietysti taitavaa väkeä lähtökohtaisesti, mutta että ihan tällaisilla ikään kuin perustaidoilla tämä on kyllä vedettävissä tämä peli. No lasten palautetta kokemuspelistä. Lauta todettiin visuaalisesti kivaksi, mutta että sanat oli vaikeita. He olivat sitä mieltä, että ei ehkä ole nuorten kieltä. Ja tämän hyrrän kanssa meillä oli vähän haastetta siinä niin kuin alussa. Lapset toivoivat tämmöistä kovempaa pelilautaa. Ja sitten tämä nuolen osuminen jo käsiteltyihin aiheisiin turhautti. Ja tähän sitten tämä meidän innokas pilotointiporukka on vastannut tällaisella systeemillä, että ne on tehneet tällaiset laminoidut muovipäällysteiset kortit niistä aihealueista. Eli tavallaan voivat ottaa leirille mukaan tämmöisen korttipakan ja käydä niitä keskusteluja niiden korttien pohjalta ikään kuin ilman varsinaista pelilautaa, mutta ne kaikki samat aiheet on niissä korteissa, eli ovat tehneet tämmöisen vähän käytännön läheisemmän. Ja just ihan käytännössä vaikutuin, kun talon uusimpia nuoria, semmoinen kosovolainen ja vastahakoinen kaveri, joka kyseenalaistaa koko sijoituksen mielekkyyden, niin oli Vartiosaaressa leirillä ja oli siellä päätynyt tätä kanssa sitten pelaamaan. Niin kyllä se oli musta hieno saavutus. Ensinnäkin se, että poika saatiin leirille, mutta se vielä tämmöisen aiheen pariin, ja hän oli antanut hyvinkin mielenkiintoista palautetta, mikä auttaa toki meidän työtä. No nämä 13-vuotiaat, mitkä meillä oli nuorimpia, niin on sitten sitä mieltä, että heistä nuoremmille nämä teemat voisi olla hankalia, että tavallaan se, että sitä ikärajaa voisi miettiä, mutta Laura tuossa sanoikin, että sitä on ajateltu, että se olisi 12-vuotiaasta ylöspäin. Käytännössä menisi tämä peli. Ja tosiaan alusta lähtien niin osa lapsista olisi mielellään jättänyt sen pelilaudan pois, että keskustellaan vaan näistä aiheista, mikä mun mielestä taas kertoo siitä, että ne aiheet on erittäin hyvin siihen peliin valittu ja on niin kuin nuoria kiinnostavia ja ajatuksia herättäviä. Eli jos pelin alkuperäinen tarkoitus on ollut houkutella nuoret ikään kuin aiheen äärelle, niin jos nuoret on valmiita luopumaan pelistä, mutta pysymään aiheessa, niin mun mielestä se nimenomaan kertoo, että se on, sisältö on erittäin tärkeä ja muoto on tavallaan toissijainen seikka. No lapsia tietenkin sit kiinnosti se, että mitä näille asioille tapahtuu tulevaisuudessa, että kannattaako antaa kehittämisideoita. Ja tähän me ollaan sinnikkäästi sitten vastattu niin, että ollaan monella eri tasolla Hyvösen lastenkodissa käyty läpi näitä asioita ja viety nuorille kanssa sitä palautetta, että mihin nämä johtaa nämä heidän ajatuksensa. Käytännössä kaikki lapset ovat kokeneet tulleensa kuulluksi tämän pelaamisen aikana, mutta sitten yksi tyttö, joka oli näissä molemmissa ryhmissä, niin oli tokan pelikierroksen jälkeen tai tokalla pelikierroksella aika hiljaa. Ja sitten vastaus oli se, että no mä oon kertonut kaikki mun ideat, niin en mä jaksa niitä uudestaan kertoa. Eli tavallaan hän ehkä koki pelaavansa niin kuin liian tiheästi ajallisesti kahta kierrosta. Mutta kaikki nämä pelaajat sekä ne levottomat ja ikään kuin ne, joita oli vaikeaa istua pöydän ääressä, niin hekin kokivat pelin hyväksi ja ennustivat sille menestystä muissakin lastenkodeissa. No sitten oli just siitä, että lapset, joku olisi halunnut pelata kahden kesken luottamuksen takia, koska siinä voi olla vähän vaikea avata syvimpiä tuntoja isommassa ryhmässä. Ja tämä oli just tämmöinen vastatalo muuttanut lapsi. Ja ryhmäkokoa pitivät sopivana 4 lasta ja nämä 2 ohjaajaa. Ja lapsetkin oli sitä mieltä, että peli vie aikaa, vaatii luottamusta, mutta miellyttävä elämys. No sitten oli näitä nimiehdotuksia, kun peli vielä haki siinä vaiheessa, kun tämä alkoi, niin muotoansa. Ja itse asiassa tuo nykyinen muoto, tämä yhteisön kokemuspeli, kun katsoo viimeistä näistä lasten ehdotuksista, niin sehän on aika lähellä tämä kokemuspeli. Että siinä mielessä musta kuvaa hyvin pelin sisältöä. Lapsilta tuli paljon kehittämisideoita. Näiden kanssa me koetaan olla nopea, kun aika on rajallinen, mutta sen takia itse pidän tärkeänä, että näitä tässä kuitenkin käydään läpi. Tämä ehkä kertoo siitä, että aika konkreettiselle tasolle lapset menivät näissä keskusteluissa. Eli kun yksi pelin aihealue on perheen pitäminen elämässä, yhteistyö siinä nähtiin tärkeänä, mutta nämä meidän lapset antoi palautetta, että perhettä pidetään liikaa mukana silloinkin, kun lapsi itse sitä ei halua. Ja vaikka tämä on lapsilta kritiikkiä, niin itse otan tämän kohteliaisuutena meidän yksikköä kohtaan, koska meillä on hyvin tämmöinen perhekeskeinen se työote, ja vanhempia osallistetaan heidän voimavarojensa mukaan. Niin mun mielestä se on hyvä, että se näkyy ikään kuin lapsillekin, että
työtä tehdään tämän eteen. Ja lapset vähän kärsi osa siitä, että lastenkoti pitää sellaisiinkin huoltajien yhteyttä, joiden kanssa heillä on välit poikki, mutta se on musta kanssa sama juttu, että tärkeää sitä on vahvistaa niitä lapsen luonnollisia verkostoja. Oma historian läpikäyminen nähtiin tärkeänä sekä vanhempien sosiaalityöntekijöiden että ohjaajien kanssa. Sitten asiakirjat laitoksessa niin olivat sitä mieltä, että he itse tietävät, koska ja kenen kanssa niitä voidaan käydä läpi ja siihen on hyvät mahdollisuudet. Mutta kuitenkin yksi halusi kertoa, että on myös kokemuksia kirjauksista, että kun on käyty yhdessä lapsen kanssa niitä läpi, lapsi on ollut eri mieltä kuin ohjaaja ja lapsi on kysynyt, että voidaanko tämä muuttaa, mutta sitä ei ole muutettu. Eli tavallaan tämä niin kuin viranomaisen näkemys on jäänyt sinne, joku lapsi on kokenut sen ikään kuin loukkaavana, mutta sehän on tietysti työntekijän näkemys siitä tilanteesta, se kirjaus, mutta kyllä nämä poikkeavat mielipiteet meillä ilman muuta kirjataan sitten näihin kuukausiarviointeihin. Ja kuukausiarviointien läpikäymistä lapset pitää hyvänä käytäntönä. Ja sen läpikäyminen riittää ikään kuin, ja tämä onkin käytännössä poistanut käytännössä sen, että en muista koskaan olisi yksikään lapsi kysynyt, että koska hän pääsisi lukemaan omia kirjauksiaan. Eli tavallaan kun se kuukausittain käydään läpi se kuukauden tiivistelmä, niin siinä on vähintäänkin riittävästi informaatiota ja osalle lapsista aivan liikaakin, että nehän niin kuin turhautuukin jopa siihen, että miksi me taas näitä käydään läpi. Eli semmoinen mystisyys meidän kirjauksien ympäriltä on hälventynyt, mikä on hyvä asia. Ja lapset ovat ehdottaneet, että kirjauksiin tutustuminen voisi olla osa omaohjaajatuntia, mutta nimenomaan näinhän nämä kuukausiarvioinnit läpi käydäänkin omaohjaajan kanssa. No sitten kehittämisideoita lastensuojeluun lisää. Vertaisryhmistä kun puhuttiin, niin lapset olivat sitä mieltä, että sellaisia on juu, mutta niistä ei saada tietoa, mutta toisaalta eivät myöskään kaivanneet niitä. Ja tämä olennainen mainittiin tärkeäksi vertaisryhmäksi, tämä tyttöjen hyvinvointiporukka. Siirtymät koettiin liian nopeina, eli just nämä vastaanotosta laitokseen, laitoksesta itsenäistymään, että ei ole tarpeeksi aikaa tutustumiselle ja liian nopeat muutot, ja näkevät nimenomaan näin päin, että osastolla jo olevien lasten olisi mukavaa tutustua sisään muuttavaan lapsiin ennen kuin se käy taloksi. Tämä on ihan mielenkiintoinen näkökulma, koska me ollaan aina ajateltu niin, että koitetaan tehdä mahdollisimman helpoksi taloon tutustuvan tuleminen sinne, mutta että tämä on se toinen näkökulma, että kyllähän perheessäkin tiedetään, keitä siellä tällä viikolla asuu. Yöharjoitteluita toivotaan järjestettäväksi ennen muuttoa. Tämmöisiä meillä on joskus aikaisemmin ollut, mutta nyt ei kyllä aikoihin ollut, mutta toi ehkä kertoo siitä, että haluttaisiin paneutua siihen muuttamiseen tai tutustumiseen ennen muuttoa. Mutta sitten kuitenkin toivottiin, että muutokset tapahtuu nopeasti ja kaikki kerralla. Eli lapsilla on se kokemus, että aika pian sijoituksen jälkeen usein koulutilanne muuttuu. Itsellenikin on se kokemus, että aika usein koulu syystä tai toisesta ikään kuin pullauttaa lapsen ulos noin puolen vuoden sisällä sijoituksen alusta. Ehkä johtuu siitä, että koulussakin kiinnitetään enemmän huomiota lapseen, kun siellä tiedetään, että lastensuojelu on kiinnittänyt huomiota lapseen. Mutta lapset toivovat, että jos kerran koulu vaihtuu ja kotoa muutetaan laitokseen, niin se olisi hyvä, että se tapahtuisi kertarysäyksellä. Lasten oikeudet, hyvin tärkeä asia. Olivat yksimielisiä siitä, että laitoksen säännöt on selviä ja he tuntevat ne. Mutta sitten kuitenkin epäkohtien sattuessa kynnys ottaa yhteyttä siihen omaan vastuun sosiaalityöntekijään tai lastenkodin johtajaan on liian korkea. Ne on tietysti aikuisia, jotka ei siinä päivittäin osastolla näy, eli tavallaan ehkä kun ihmiset, jotka ei ole näköpiirissä, niin tuntuu olevan kaukana. Mutta itse kyllä työssäni rohkaisen näitä kaikkia lapsia ottamaan itseeni yhteyttä ja koita kuulumisia kysellä aina siellä osastoilla pyörähdellessäni. Jotkut koki, että lapsia ei kuulla tarpeeksi päätöksissä eikä omiin asioihin aina voida vaikuttaa, että se on niin kuin aikuisjohtoista ja koetaan ehkä niin kuin, että vieläpä niin kuin, että viranomaiset vastaa niistä asioista eikä niinkään se perhe. Ja kuitenkin pidettiin tärkeänä sitä, että ohjaajat ja sosiaalityöntekijä kertoo lapselle lapsen omista oikeuksista. Oman elämän ennakoitavuudessa ovat sitä mieltä, että 18-vuotias ei pysty riittävästi vaikuttamaan omiin asioihinsa ja sitten tämmöinen tieto ei kulje riittävästi työntekijältä toiselle. Kun työntekijältä lapselle siellä osastolla ja tieto voi hukkua päivän mittaan vaihtuvien työntekijöiden mukana. Tämä on myös semmoinen, mihin me ollaan erityisesti kiinnitetty huomiota, että koska kyllähän nämä raportoinnit, tuokiot on tärkeitä, vaikka tavallaan se koetaan, että se on aikaa pois lapsilta, mutta kyllä se tiedonkulku on myös ikään kuin aikaa lapsille. Että kyllä lapset kokee, että heistä välitetään, jos he huomaavat, että heitä hoitavat aikuiset on perillä heidän asioista. Tukihenkilö vanhemmalle, yksi aihealue. Lasten mielestä vanhemmat eivät sellaisia tarvitse, mutta ei sellaisista ole kuultukaan. Ja kokivat, että vanhemmat saa niin paljon tukea lastenkodista, että ne ei ikään kuin omaa tukihenkilöä tarvitse. Itse näet on tietysti toisella tavalla, koska usein vanhemman haasteet on aivan erilaiset kuin ne lapsen haasteet. Ja perheen yhteiset haasteet on sitten vielä yhdistelmä näistä edellä mainitusta.
yhteisöllisyyttä pohdittiin sekä koko lastenkodin, meillä on 36-paikkainen yksikkö, ja sitten tämän oman 6-paikkaisen osaston näkökulmasta koettiin tärkeänä ja koettiin, että se toteutuu lastenkodeissa ja että oma osasto rakenteineen on niin kuin tärkeä kokonaisuus ja retket ja yhteinen tekeminen luo ja vahvistaa yhteisöllisyyttä. Ja me tehdään näitä retkiä niin, että joko yksi osastollinen lähtee reissuun tai sittenhän semmoinen All Stars-kokoonpano, että useammalta osastolta lähtee joitakin motivoituneita. Et meillä on monenlaista myös yhteistä retkitoimintaa ja lapset kokee, että siinä tutustuu toisten osastojen lapsiin ja sitten heidän kanssaan on helpompi sitä arkea jakaa sitten sen jälkeen ja on koettu, että sieltä saadaan myös ystäviä toisilta osastoilta. Tämä yhdessäolo-osastoilla on viihtyisä heidän mielestään, mutta se ei saa olla pakotettua. Pitää olla niin kuin rento se fiilis siinä ja on tärkeää, että tunnetaan kaikki ne aikuiset siellä osastolla. Me ollaan tämmöinen kuntouttava laitoshoidon yksikkö. Meillä osastoilla on 5+1 mitoitus. Me tehdään tosi paljon osastojen välistä yhteistyötä jo ihan pakonkin takia, koska henkilökuntaa on vähän, mutta sivutuotteena tulee se positiivinen asia, että lapset tutustuu myös naapuriosaston aikuisiin ja aikuiset lapsiin. Tätä ne on moni harmitellut meille, että omien kavereiden tuominen osastolle on haastavaa tai ei uskalleta tuoda kavereita sinne, kun ei voida tietää, mikä siellä odottaa. Eli jos on tämmöinen räväkämmin oireileva lapsi samalla osastolla, niin lapsi ei voi koulupäivän aikana tietää, että onko tänään sopiva päivä tulla sinne kaverin kanssa vai ei. Itsenäisen elämän taidot. Ovat saaneet tämä olennainen ryhmän jäsenet paljon tietoa tämän ryhmän työskentelyssä jo niin kuin aikaisemmin ja ovat sitä tiedon lisääntyessä huomanneet, miten vähän sitä on ennen ollut. Ja vahvistamisen keinoina yhteiset keskustelut, vertaistuki ja itsenäistävä osastohoito. Meillä on semmoinen soluasunto kahden nuoren, missä nuoret käy tämmöisillä 3 viikon jaksoilla, niin ovat sitä mieltä, että se systeemi toimii. Taitoja saadaan harjoitella varhain ja siihen saadaan tukea. Ja tämä oli aika hyvä tämä kiteytys, kun yksi nuori sanoi, että itsenäistymiseen mennään hitaasti harjoitellen. Eli ei pidä hoppuilla siinäkään asiassa. Turvallisuus aiheena tosi tärkeä. Syntyy lasten mukaan fyysisistä ja henkisistä elementeistä. Ja osaston ja huoneen ovien lukottua turvaa. Sitä usein pidetään niin kuin valvonnan välineenä, mutta että lapset näkee sen myös turvallisuustekijänä, että ovet saadaan lukkoon. Kokevat, että luotettavia ja tuttuja aikuisia on aina paikalla ja vain vähän sijaisia. No sitten pihan valvontakamerat on mietityttänyt ja mitä pitää tehdä, jos tulee hälytys. Tähän me ollaan ihan käytännössä vastattu tämmöisellä lasten turvallisuusohjeella, joka on molemmissa meidän toimipisteissä tehty erikseen ja laminoitu ja käyty kaikkien lasten kanssa läpi. Ja ne löytyy myös lasten huoneista. Semmoinen aika yksinkertainen, mutta semmoinen, siihen on tärkeät asiat koottu. Puukalterit ikkunoissa tuovat turvattomuutta. Lapset sanoo niitä puukaltereiksi ja arkkitehti sanoo niitä somisteiksi, mutta käytännössähän ne on tämmöiset tuuletusikkunan edessä olevat säleiköt. Mutta paloturvallisuuden kannalta niin järjestelyt on riittävät ja ikkunoista päästään ulos, näin sanoo palotarkastaja. Lasten mielestä on ikävää, kun ei ikinä tiedetä, kuka oven takana on. Että jos ovikello soi osastolla, niin ei voi tietää, kuka sieltä tulee. Tai jos huoneen oveen koputetaan, niin ei voida tietää, kuka sieltä tulee. Vahva luotto heillä, että aikuiset hoitavat tilanteen kuin tilanteen, mikä on minusta aika hyvä palaute myös lapsilta, kuitenkin kun taustat on turvattomia heille. Laitos kotina. Lastenkoti tuntuu kodilta ja kodikkuutta pidetään tärkeänä, koska sitä ei ole ollut kotona. Tämä tietysti osa on tuota mieltä ja osa mielestä taas myös kotona on ollut kodikkuutta. Ja tämä oli myös ihan hyvä juttu, että lastenkoti tuntuu kodilta, vaikka lapsuuden koti on tärkeä, kun aina mietitään sitä, että saako lapsi sanoa lastenkoti ja kodiksi, että viekö se niin kuin arvon siltä lapsuuden kodilta, mutta kuitenkin kokevat näin, että se saa kodilta tuntua. Kodinomaisuus on tärkeää, oma huone, omat asiat ja omat tavarat on tärkeitä. Ja laitos koetaan turvalliseksi, näin pitäisi olla myös kotona. Ja toi oli myös koskettava toteamus, että jokaisella tulisi olla paikka, mitä kutsua kodiksi. Koulunkäynnin turvaaminen. Ovat sanoneet, että yhteistyö lastenkodin ja koulun välillä on sujuvaa ja aktiivista, mutta kuitenkin lapset olisivat ankarampia kuin meidän henkilökunta näihin koulunkäyntiä tukeviin sanktioihin. Ja lastenkodin lapset kokee koulussa, että heitä kohdellaan eri tavalla. Muut lapset tuijottaa, opettajat antaa säälipisteitä ja erityisopettajat roikkuvat perässä. Eli luultavasti siellä pedagogit kiinnittävät erityistä huomiota haasteisessa elämäntilanteessa olevaan lapseen, mutta tältä se saattaa tuntua. Sitten ihan käytännössä meillä oli aikaisemmin ongelmaa näiden jatko-opintojen kanssa, koska kaupungin järjestelmä ei ihan taipunut näiden e-kirjojen hankkimiseen. Ja tietyissä
opiskelupaikoissa ei ollut nämä perinteiset kirjat mahdollisia, niin lapset koki ahdistusta siitä, että jos he eivät saa ajoissa e-kirjoja, niin opintojen aloittaminen myöhästyy, ja tämä onneksi on saatu hoidettua kanssa. Perusterveydenhuolto toimii heidän mielestään, että aina viedään terveysasemalle ja helpommin kuin kotoa, ja että hammashoito laitetaan aina kuntoon. Mutta terveydenhuollossakin saadaan näitä säälipisteitä, kun siellä kertoo olevansa lastenkodista, niin vastaanotto on sitten ikään kuin sen mukainen. Mielenterveyden hoito. Lastenkoti osaa hakea lapselle apua ja kokevat näin, että lapsen avun tarvetta puolustetaan, mutta psykiatria ei tule aina vastaan. Tämä on myös sellainen henkilökuntamme suusta tutun kuuloinen lause, mutta tällä kertaa se on tullut lapsen suusta, niin otan sen kyllä vakavasti. Ovat sitä mieltä, että avun saamisen tulisi olla helpompaa. Osa mielestä se on hienoa, että semmoinen saadaan, mutta taas toisten mielestä pakotettua, eikä omaa avun tarvetta saa määritellä. Pysyvät ihmissuhteet. Lähes verkostoa kartoitetaan papereiden pohjalta, mutta lastenkoti on tietoinen lapsen läheisistä henkilöistä. Eli ne tietää kuitenkin sen, että siinä alkuvaiheessa pohjaudutaan papereihin aika paljon, mutta että sitten taas tämän työn edetessä tullaan henkilökohtaisesti tutuiksi. Ihmissuhteita tuetaan tarpeeksi sopivasti. Ja tämmöinen toive sieltä nousi, että lapsille pitäisi järjestää vuosittainen läheisneuvonpito, jossa pidettäisiin hauskaa. Tähän meillä on vielä, siis ollaan ylöspantu, mutta tämmöistä hauskanpitoa, läheisneuvonpitoa ei ole vielä järjestetty, mutta kyllä tämä kehittämisen arvoinen ehdottomasti on. Sitten nuoren, tämmöisen kokeneen nuoren vinkkejä, joka on näissä molemmissa sessioissa ollut mukana, niin on sitä mieltä, että pelin pohjalta asetettujen tavoitteiden tulisi kulkea osaston arjessa mukana. Aika hyvin 16-vuotiaan kiteyttämä. Ja sitten, että tavoitteen tulisi pelissä olla yhteisöllinen ja silleen, että se on kaikkien osallistujien mielestä tärkeä. Ja aina kuukausittain pitäisi siihen palata vaikkapa nuorten kokouksissa, mutta toteutumiset on pitkälti aikuisista kiinni. Ja sitten hän toteaa myös, että peli vaatii pelaajalta aika paljon taitoja ja kykyä ja mielenkiintoa vaikuttaa omiin asioihin. Oli sitä mieltä, että jos häntä ei omat asiat kiinnostaa, niin ei hän sitten edes pelaisi, mutta kiinnostaa sekä omat asiat että olojen kehittäminen, siksi hän on hyvin motivoitunut. Tämä lauta nähtiin haastavana pelimuotona. Ja miettivät sitten silloin tätä korttipakkaa, ja tämä on sitten myöhemmin meillä tosiaan toteutettukin. Ja tämän nuoren mielestä peliä voisi pelata ainakin kerran kuukaudessa, jotta se olisi osa osaston arkea. Ja meillä sitten taas ohjaajat on ollut sitä mieltä, että sopiva sykli voisi olla niin kuin 2 kertaa vuodessa, tai silloin, jos tulee merkittäviä muutoksia osaston lapsiryhmään. No sitten jos ajatellaan sitä peliä meidän niin kuin kehittämistyössä ja tiedolla johtamisessa, niin nyt meillä on semmoinen systeemi, että tätä peliä pelataan kaikilla osastoilla vuoden loppuun mennessä. Olen kannustanut meidän henkilökuntaa, että saa mennä pieleen. Kaikkien kokemusten ei tarvitse olla onnistuneita, mutta että kaikki kokemukset on niin kuin tervetulleita. Ja sitten nämä osallistuneet ohjaajat ovat rohkaisseet muuta väkeä just siihen, että se ei vaadi ihmetaitoja, vaan niin kuin nimenomaan materiaalin tutustumisen ja normaalit ohjaajan taidot. Ja Helsingissä on tehty linjaus, että kaikissa lastenkodeissa tämä tullaan ottamaan käyttöön, eli tulemme sitten jatkossa Hyvösestä käsin myös kollegoita ja muita laitoksia motivoimaan tässä ja mielellään jaetaan ihan niitä käytännön kokemuksia sitten. Meillä on vahva usko siihen, että tämä saa lapset puhumaan tärkeistä asioista ja se auttaa meitä. No sitten jos ajatellaan asiakaspalautteen väylänä tätä, niin kun tämä on aihealuetta jaettu, niin se on hyvin jäsentynyttä se asiakaspalaute. Sitten kun me pohditaan meidän esimiesten kesken vaikka asiakaspalautetta ja mitä me sille tehdään, niin tässä me saadaan hyvin niin kuin yksityiskohtaista infoa, että mitkä on ne asiat, mihin meidän pitäisi niin kuin tarttua. Ja sitten jos sitä pelataan yhdellä osastolla, niin sitten taas ne siellä esitetyt kehittämisajatukset käydään ensin sen osaston kokouksessa, eli koko työryhmä ja vastaava ohja tulee tietoiseksi, mitä siellä on meinattu. Ja sitten taas sieltä tuodaan kehittämisajatuksia sitten esimiesten kokoukseen, niin kun, että myöhemmin sitten kaikilta näitä osastoilta, että saadaan siihen lisää materiaalia. Ja kyllä tämä palaute on nyt jo vaikuttanut meillä prosesseihin, esimerkiksi just nämä muutot ja rauhallinen tutustuminen, niin kaiken kiireen keskellä ollaan näihin enemmän kiinnitetty huomiota kuin aikaisemmin. Ja mun mielestä ollaan saatu tulotilanteita rauhallisemmiksi ja niin paremmin valmistelluksi. Ja tämmöistä palautetta me ollaan saatu meidän lapsilta myös, että niin kun vastaanotto on ollut sellainen niin kun rauhallinen ja ovat kokeneet itsensä tervetulleeksi. Ja sitten tämä korttiversio laadittu ja nyt jo useammalla leirillä koekäytetty. Ja silleen, että kun se on kätevästi mukana kulkee, niin kyllä se sieltä esiin tempastaa. Ja tänään kävi niitä just katsomassa, otin Lauralle valokuvia niistä, niin kysyin paikalla olevalta ohjaalta, että missä sitten teidän kortit on, niin heti ne siitä löytyi hyllystä. Että hän kyllä tiesi, missä ne on. Että kyllä oikeasti voin väittää, että on niin arjessa kulkee mukana tämä peli. Ja
yhdellä meidän osastolla nyt, kun pitävät tämmöisen pitkän työryhmäpäivän tässä syksyllä, niin henkilökunta pelaa keskenään tätä peliä. Ne itse poimii sieltä sitten kanssa siitä näkökulmasta kehittämiskohteita. Ja sitten taas ylipäätään se, mitä kehittämisideoita me saadaan henkilökunnan kesken, esimiesten kesken, niin me voidaan myös viedä siitä niitä ajatuksia lapsille puntaroitavaksi näiden pelituokioiden yhteydessä. Että kyllä mä näen semmoisen kaksisuuntaisen tiedonkulun tässä. Että ei ole vaan, että lapset kertoo, miltä heistä tuntuu ja me nyökkäillään, vaan myös voidaan itse viedä sinne ikään kuin punnittavaksi asioita. No sitten tämä YT-vastaava Elisa Varis, joka näissä on ollut tosi aktiivisesti mukana, niin se on siinä mielessä tosi hyvä juttu, koska hän tuntee hyvin meidän henkilökunnan tilanne, että miten henkilökunta voi, että on tämmöinen hyvin luotettu työntekijä sekä henkilökunnan että kaikkien osastojen lasten keskuudessa, niin toimii kyllä tosi hyvin tämmöisenä kuulumisten välittäjänä ja kanssa niin kuin molempiin suuntiin. Että kyllä tämä on lisännyt yhteistä vuoropuhelua selvästi. Tärkein niistä ihan konkreettisista muutoksista mun mielestä on se lasten turvallisuusohje. Ja tuossa keväällä, kun oli tämmöinen työhyvinvointihanke, mikä oli Helsingin kaupungissa lastensuojelun ja tuon vammaishuollon yhteinen, niin kun siinä työntekijät kävi kiertämässä yksiköitä, niin tutustuivat siihen meidän ohjeeseen ja totesivat, että ei ole muualla tullut sellaista vastaan, mutta ottivat sen käsittelyyn, että tarkoitus on, että varmaan laajemminkin Helsingissä tämmöistä käytettäisiin. No tässä on sitten se ohjeistus, mistä se materiaali löytyy, eli www.sokka.fi ja yhteys on kokemuspeli. Sieltä löytyy pelilauta, on tulostettavissa, ja sitten peliohjeet. Ja peliohjeet tiedostossa kulkee nämä apukysymykset ja sitten se nuoli. Et se on siinä mielessä hyvä, että jos tulostaa erikseen pelilaudan, niin vahingossakin tulostaa sekä peliohjeet että apukysymykset että nuolen. Että on kaikki vehkeet sitten mukana, kun peliä ruvetaan käyttämään. Ja sitten siinä on muistiinpanoille tilaa, voidaan laittaa päivämäärät, osallistujat ja sitten kehittämisideat ja jatkosta sopiminen. Ja nämä on kaikki, me tuossa mietittiin niin tärkeitä juttuja. Päivämäärä on sikäli tärkeä, kun arjen keskellä välillä tulee sitten hoppu. Ruvetaan miettimään, että kauas siitä onkaan, kun tätä viimeksi pelattiin, niin tuosta sen pystyy tarkastamaan. Lapset vaihtuu, henkilökuntakin jonkin verran, niin osallistujat on oikeasti tärkeä mainita, että ketkä on ollut asian äärellä kulloinkin. Ja sitten kehittämisideat ja jatkosta sopiminen, koska ei näihin voida koskaan sitten ikään kuin kunnolla palata, jos se jatkosta on sovittu ja niihin yhteisiin sopimuksiin on aina helppo sitten palata. Että kyllä sanoisin, että tämä on toimiva systeemi ja niin kuin ehdottomasti rohkaisen siihen, että ottakaa käyttöön ja kokeilkaa, koska se on hämmästyttävää, että sellaisetkin nuoret, jotka on muuten semmoisia murahtelevia, eivät hirveästi ota kantaa mihinkään, en mä tiedä, niin ovat sitten tämmöisessä niin kuin ryhmässä alkaneet sitten kertomaan niitä näkemyksiä. Että se on hyvin suunniteltu ja meillä ainakin hyvin toimii. Ja jos sitten käytännön juttuihin herää kysymyksiä tai muuta, niin ottakaa vaikka minuun sitten yhteyttä, niin joko vastaan itse tai sitten välitän näille meidän ohjaajille, jotka tässä on ollut siinä käytännössä mukana. Mutta ilman muuta hyödyntäkää hyvä työväline sekä lasten kuulemiseen että sitten kehittämistyö. Tässäpä nämä ajatukset. Joo. Kiitos Roope. Oikeastaan kysyisin, että saadaanko noin kortitkin tuonne Sokkan sivuille hyötykäyttöön. Loistavaa. Niin joo, Pia tuossa muistutti, että kannattaa ottaa tietysti väriprintti, että kaikki ne pelin ulottuvuudet tulee hyvin esille. Ja sitten se on eli A3 koossa, koska se A4 on niin pikkuinen, että siitä ei kyllä sit sen ympärille ei oikein tahota päästä, mutta se A3 mahdollistaa sitten se, mutta tietysti kaikille printtereillä ei onnistu. Että. Niin tuossa kuvassa itse asiassa on vielä vanha versio, että siinä on muistiinpanot samassa pelilaudassa, mutta uudet löytyy tuolta Sokkaan sivulta. Mutta nyt täytyy kiittää Roopea ja tosiaan jatketaan näiden hyvien välineiden parissa.